Voi vittu. Kuvaa loposta minkälainen ase sillä on. No eteen sinne. Se käänsi jo Nykkö. No ota sä tuo kamera, kun ei tuon oikein täydellistä. Sattu. Odota nyt. No niin Toni. Kuvaa tätä ensin. Antakaa nyt hetki aika olla. Vittu tuo tärähtää. No niin, voit mennä vähän kauemmin. Eikö Toni tuotakin pienen tuskan tällainen pieni Mä ase? näytän ton pikkasen kavereille. Älä enää! Oi vittu on punainen. Odota. Ai saatana. Nyt tuli kipiää. Uutta perää. Ei vittu. Kyllä se näköjään tipauttaa. No, Toni, mitkä on fiilikset? Osta reitsi. Et viitti. Palli pää. Kirpaasiko? Näytä ase. Näytä. Näytä ase. Ai vittu.